itse asiassa, kun katsomme tästä eteenpäin ja näemme erilaisia laitteita, muun muassa työkaluja sekä patterin, muistikortin lukijan ja kovalevyaseman sekä yleismittarin, kuusiokoloavaimia, DVD-levyjä, lyijykyniä, nauhuri, vanha kirjekuoriossa postimerkkejä, jotain harmaita johtoja, avaimen perää, maljakko, jonka sisällä on pieniä kolikoita. Sitten kun yhdistämme ne seinällä näkyviin tauluihin, joista on hyvä katsoa vastakkaiseen suuntaan, jossa on taas jotain erilaista. Esimerkkinä voidaan ottaa tästä vaikka videokamera, jolla pystytään kuvaamaan hyvinkin moniulotteisia kuvia ja kaikenlaisilla nykyaikaisilla uusilla efekteillä pystytään siitä luomaan jälleen jotain erilaisia kerrostumia nykyisestä maailmasta. Ja sitten myös, jos ajatellaan värejä, niin nehän ovat aina erilaisia, eri värisiä sekä eri sävyisiä. Tästä on taas sitten monesti oltukin sitä mieltä, että esimerkiksi avaimia tai lukkoja ei saisi säilyttää samassa paikassa, koska silloin lukon aivan se perimmäinen merkitys hälvenee, koska meillä on avain, jolla voidaan se avata aivan saman tien ilman sen kummempia siihen sitten keskittymättä, mitä varten sitten tapahtuu, niin se on sitten jokaisen itsensä pääteltävä ja mietittävä, että onko tässä syytä muuttaa näitä tapoja, joihin olemme tottuneet, vai kenties jatkettava samalla tavalla, mutta pyrittävä silti kehittymään ja kasvamaan ihmisenä jatkuvassa muutoksen virrassa.